Kattokaa missä ollaan. Siinä on Pöyrisjärven erämaa. Kohta on uusi vuosi ja liikkeellä on perinteinen kaumusvaellus. Tää vaan ei oikein tunnu sujuu. Nyt oikeasti on vähän huono tilanne. On vaan niinku kauhean väsynyt olo. Ei jaksasi, motivaatio on hukassa. Ei vaan niinku ole löytynyt sitä fiilistä. En tiedä. Mä oon vaan jotenkin rikki tällä hetkellä. Yleensä kun oikeasti tämmöisessä maastossa on, niin eihän täällä voi kuin hymyillä, mutta nyt ei irtue. Multa monesti kysellään, että miten sinä Mikko oot aina niin kauhean positiivinen. Nyt ei vaan lähe. Se suurin salaisuus varmaan siihen on se, että minä en yleensä tingi yöunista. Että tähänkin nyt ainut lääke, minkä mä tiedän, on se, että ensi yönä nukkuisi oikeasti niin paljon kuin lähtee. Mä oon hiihtänyt Kalamakaltiosta joku 5-6 kilometriä pohjoista kohti ja tästä on vielä semmonen 8 kilsaa Naltijärven autiotuvalle. Pikkunen flunssakin tuntuu olevan, että en tiedä syökö sekin voimia, mutta pakko koittaa vaan psyykata ittiä eteenpäin. Tässä menee onneksi tämmönen vanha kelekajälki, niin tätä pystyy hiihtämään. Jos tätä ei olisi, niin voi olla, että jäisi tekemättä. Tuo kuuse jaksaa mulla olla täällä seurana ja palaista vaeltajan matkaa eteenpäin. Hiljoksen tässä kilometrit taittuu. Tupaa lähestyy. Muuten kyllä näkisi täällä hiihtää ilman ottalamppuakin. Mutta tämä vanha kelekajälki meinaa välillä kadota, niin pitää vähän käyttää tätä valoa, että pysyy reitillä. Eiköhän tämä tästä. On täällä hiljasta. On täällä vaan hiljasta. Jes. Perillä ollaan. Taidan olla ensimmäinen vieras tänä talvena. Hyvin lähti kyllä kamiina humisemaan. Mutta tupa lämpiää aika äkkiä. Toivottavasti lämpiää myös tuo mun ruoka. Ai että mukava olla täällä nyt. – 23 astetta on pihalla pakkasta. Vielä ei oo ketsuppi jäässä. Tiesittekö, tätä on hyvää? Nyt menee kyllä sitten loppuilta täällä vaan ottaen rennosti ja sitten minä nukun ja minä nukun pitkään. En tiedä vielä mitä huomenna teen, minä katon sen vasta sitten aamulla. Nyt eletään tässä hetkessä. Tää ikkuna täällä tuntuu vetävän aika pahasti. Joku on sitä yrittänyt tuosta vähän teipatakin, mutta pistetäänpä järeämmät teippaukset. Pysyy lämpö sitten aavistuksen paremmin sisällä. Tuota ei tarvi nyt saada auki.
No niin, menipä vahvasti. Kello on jo aika paljon, että nyt on pakko ruveta nukkumaan. Ja mitä tapahtuu? Makkualusta alkaa tyhjentyä. Tuossa oli tuossa laverilla jotakin terävää ja se puhkas tuonne tuommoisen ihan kohtuu kokoisen vekin. Niin pitääkö se yrittää paikata, jos sen saisi vielä tukittua. Ruututaanpa ensin liimaa siihen. Kunnon köntsä. Se tässä on kyllä huono, että en pysty nyt aloittamaan tätä yötä tällä patjalla. Mun pitää antaa kuivua. Se pitää nukkua kovalla laverilla. Onneksi se on solumuovipattia siihen alle, mutta ei se nyt kaikkein miellyttävin alusta ole. Otetaan se laverille kuivumaan. Ja tehdään sitten peti tuosta. Tämmöstä patjaa tarjolla. Ai että, on mukavan kova. Joo, tämmöisellä sitä on kyllä ennen vanhaa nukuttu, mutta en kyllä tiedä pystynkö enää. Sitä on niin ilman patjaan totta. Mutta ei se auta. Se on vaan hyviä öitä nyt sitten. Kattokaapa missä nukutaan. Johonkin 6 asti pyöriskelin tuolla solumuovipatjalla. Aina piti vaihtaa asentoa, joku paikka puuttuu ja näin edespäin. No sitten nousi, että nyt katsotaan, että jos se pitäisi ilmaan. Niin se vaan ilman piti. Aivan huippuhomma. Nyt onkin sitten kello 11. Se oli pitkä yö. Nyt pitää sitten nousta ylös ja alkaa vähän tuumata, että mitä sitä rupeaa tekemään. Vieraskirjat kannattaa aina tutkailla kalajuttujen varalta. Täälläkin kerrotaan 49-senttinen harjus, yli kilon siikoja, 7 sarma ahven ja 5 kilon hauki ja rautua. Joo, kyllä täältä on kallaa ainakin joku saanut. Ja mäkin tiedän, että mihin päin mä lähden yrittää. Se pakkanen tässä lähenee -30 tosi, että karu on keli, en tiedä miten sormet tarkenee pilikkiä. Se on kyllä minkä on huomannut, että en mä tiedä johtuuko se tuosta, että talavireissulla aina jäävyttää näppiset tuolla kameran kanssa, niin ne ei enää kestä kylmää sillä niin ennen. Mutta telttailua olisi ees tuonne kalapaikoille mielisi. Kylläpä se mahtaa olla, että minä tästä lähden jatkaa matkaa ja kokeillaan, jos huomenna pääsisi pilikille. No näinpä se tästä taas matka jatkuu. Lähdetään tuonne yön selkään. Nyt tuo huutamo kuitenkin valaasee ihan kivasti. Ajatus on nyt tosiaan hiihtää tuonne
1 tai 8 yöksi telttailee, kokeilla pääsisikö Pilikille. Ja sitten minä pallaan tuohon Naltijärvelle. Jätin sinne yhden säkillisen ruokaa ja jonkun verran kamera-akkuja sitten palluumatkaa varten. Nyt on ahkiokin sitten vähän keviämpi. Mutta kelekkauraat on loppunut. Nyt mennään ihan umpista, mutta onneksi tää kantaa tosi hyvin. Kyllä nyt on hienoa. Niin ne vaan hyvät yöunet antaa taas mahdollisuuden nauttia tästä kaikesta. Pakkasta täällä on semmonen 30, että täällä on niinku aivan hiljasta. Eikä täällä oo ketään. Ainoastaan hangen ratina kuuluu suksien alta, kun hiihtää eteenpäin. Kyllä tässä kohta alkaa jo toivoa, että pääsee telttaa pystyttelemään ja vetämään pitkäkseen. Ei voisi olla paljon hienompaa. Hyvä on kyllä hankikanto täällä, kun pystyy ihan vaan kävelemään eikä juuri uppua. Etees tämmönen meikän kokoinen ukko. Oho. Onhan täällä lunta vaikka kuinka paljon. Ehkä ei tarvi lapioja enempää. Se oli ihan mukava päivä. Paljon parempi kuin eilinen. Nyt alkoi olla jo vähän oikeanlaista tunnelmaa tässä menossa. Kerrospukeutuminenkin osui just nappiin, koska vaikka tuolla oli se 27 pakkasta, niin ei tullut kylmä, ei tullut kuuma. Oli justiin sopiva hiihellä menemään. Ja aivan uskomattoman hyvä hankikanto kyllä. Flunssakkaan ei ole tästä yltynyt, että ehkä minä sen luodin välti. Aavistus on nokkatukossa, mutta koitetaan saada silti nukutuksi. Ja huomenna sitten Pilikille. Hyviä öitä. Voitteko uskoa, että mun on kylmä? -32 ja sen lisäksi vielä oikein tämmönen kostia keli. Tekee tästä vielä pahemman tuntusta. Ja minä olen lähdössä Pilikille. Tässä ei ole oikeasti yhtään mitään järkeä. No ikinä pilikkinyt näin kylmällä kelillä. Mutta tänne asti kun on tultu, niin kyllä se on käytävä edes yrittämässä. Saa ainakin vettä tulta, jos ei muuta. Tämä voi olla viimeinen viestini kameralle. Ja jos niin käy, niin se johtuu siitä, että akut hyytyy. Eiköhän lähetä Pilikille. No mitäpä luulette, tuleeko täältä kallaa? Kohtahan tuo se leviää. On täällä kyllä vaan tosi nättiä. Kylmää ja nättiä. Nämä kertakäyttökäjeen lämmittimet on kyllä meikäläisen pelastus tässä touhussa.
Muuten olisi näpit umpijäässä täällä touhutessa. On kyllä aina vastustanut tuota kertakäyttöroskaa. Täytyy sanoa, että tässä kohtaa minä sen itselleni suon. Ei tästä muuten tulisi mitään. Eikä tältä kyllä tuu mitään. Ei nyky. Pitäisikö vielä kokeilla toinen reikä ehkä? Ai mitäkö mä teen? No koitan lämmittää kärpästoukkia, että saa laitettua ne koukkuun. Reikä numero 2. Sehän se on nyt mielenkiintoista tässä, että jos tuolta kalaa iskisi, niin se voi olla melkein mitään vaan. Siis täällä saattaa olla isua siikaa, ahaventa, harria, taimenta, rautua. Että hieno olisi joku tuolta nostaa ylös niistä. Mutta toistaiseksi on kyllä jää alla yhtä hiljasta kuin täällä jään päälläkin. Jos meikä vaan malttaisi pitää suuni kiinni. Alunperinhän mä ajattelin, että olisi ollut kiva laittaa telttaa johonkin tähän jäälle pystyyn ja pilikkeä sen suojista. Mutta totesin, että tässä on niin vähän lunta tässä jäällä, että tuohon kun laittaa teltan pystyyn, se oikeasti tuo jää hohkaa oikeastaan kylmää sinne teltan sisään. Tai no jos ollaan eksakteja, niin se paremminkin imee sitä lämpöä pois. Niin pistin teltan suosiolla tonne järvenrantaan, missä on paksu lumikerros alla, niin se on vähän lämpimämpi nukkua siellä. Joo. Kyllä mä luulen, että tämä oli nyt tässä. Hämärä alkaa laskeutua ja ei ole ollut nykyä. Muuten kyllä itse asiassa on vielä ihan ok, mutta pikkusen alkaa varpaat ja takaamus kylmettyä. Lähetään takaisin teltalle. Kairan painokin on varmaan melkein tuplaantunut. Siinä on niin hyvä jääkerros nyt. Hyvin menee, mutta menkää. Kolme. Vielä tarkenee. Mulla on tässä nyt pienoinen probleema. Mulla on bensakeittimeen 2 pumppua siltä varalta, että jos toinen ei toimi. Mutta nyt on semmoinen tilanne, että kumpikaan ei toimi. Molemmat vuotaa. Toinen ei meinaa antaa bensaa läpi ollenkaan. Muuta kuin täältä mistä ei pitäisi. Toinen päästää kyllä bensaa läpi, mutta se vuotaa myös. Että nyt on aika ikävät tunnelmat. Yritän kainalossa lämmittää nyt toista pumppua, että jos siellä on joku tiiviste sillä jäässä, että se ei pelaa ja vuotaa sen takia, mutta en tiedä. Jos en saa keitintä toimimaan turvallisesti, niin se voi olla, että paras lähteä hiihtää yöselekään ja takaisin Naltijärven autiotuvalle. Kun se mulla tuonne
Laatikon pohjalle jo pikkusen bensaa liruutteli, niin se jos siellä syttyy, niin se on kohta tulipalo täällä mulla. Toivotaan nyt, että tämä täältä kokeillaan tästä. Niin ikävä näpätä näin kamppeiden kanssa täällä pakkasessa. Otetaanko se bensaa sieltä? Antaa ihan hyvin. Bensa ainakin kulkee. Nyt on kupissa. Pitää koko ajan pitää silmällä tuota pumpun päätä, että rupeaako sieltä bensatinsua vielä. Vielä ei näy vuotoa. Esilämmitys myös sormille tästä. Tuota pitää vaan varoa, että jos liekit alkaa nostaa korkealle, niin vähän ottaa tuota teltan kangasta tästä tai sitten lyö tuo laatikon kanne tuohon suojaksi. Annetaan sille varovasti lisää bensaa. Joo, nyt ei näytä vuotavan. Se on joku tiivisteongelma tässä pumpussa. Joo. Nyt pelaa. Nyt vaikuttaisi pelaava. Mut pidetään kuitenkin silmällä että jos sieltä alkaa uutta vuotoa tulla, mutta nyt vaikuttaisi tosi hyvältä. Yes. Sitten ruoanlaittoa, kunhan saa vähän verta sormiin. Joo, kyllä täällä on kaikki umpi jäässä. Termarikkaa ei auki, pitää koittaa tätä korkkia varovasti lämmittää. Mutta joo, tuo on kyllä ikävä, jos mä alkaa nämä pakkaset haitata tätä bensakiittimenkin toimintaa. Niin ei vielä auki. Lisää lämpöä. Hyvin valmistuu makkaraperunat täällä. Ei oo tullut ollenkaan vuotoakaan tosta pumpusta nyt. Se on hyvä homma. Ai. Ai että. Siis kyllä sitä vaan niin kerta toisensa jälkeen saa ihmetellä, että miten oikeasti ihmiset on pärjännyt näiden pakkasten kanssa ennen. Siis jossakin vaikka talvisoassa, niin se on jotakin aivan käsittämätöntä. Ja sitten tämä kirjakin, mitä mä täällä luen, Me kuolemme yksin, kertoo tarinaa Jan Balsrudista, eli norjalaisesta kommandosta, joka toisen maailmansodan aikaa joutui pakenemaan kevättalvisessa Pohjois-Norjassa natsisotilaita. Mä nyt suunnilleen tiedän, miten tämä tarina tässä menemään. Mähän kävin itse vaeltamassa yhden pätkän tätä Balsrudin pakoreittiä. Kuvattiin sitä tuonne Eräänkävijät-sarjaa. Kaverihan joutui lumivyöryyn, palellutti kaikki varpaansa, joutui amputoimaan ne. Piileskeli kiveen alla päiväkausia ilman ruokaa. Tämä on ehkä kaikkein uskomattomin selviytymistarina, mistä mä oon ikinä kuullut. Tämä nyt on tässä vielä ihan aluillaan sillä, että pakomatka on justiin vasta alkanut. Toki kaveri on ehtinyt jo uja jääkylmässä vuonossa. Mutta on hyvä, miten se Jan Balsrud täällä pohtii tätä, että hänellä on niin nämä natsisotilaat perässään. Niin vaikka ne on kuinka häikäilemättömiä ja pahansuopia, niin niillä on inhimillisiä heikkouksia. Mutta arktista säätä ei pysty uhmaamaan kukaan. Se on kyllä niin totta. Tuo pitää oikeasti muistaa täällä itsekin aina. Näiden kelien kanssa ei ole leikkimistä.
Mulla nyt täällä onneksi on bensakeitin, on lämpimät makkuupussit, teltta. Toistaiseksi vielä ehjä makkuualusta. Mutta otetaanpa joku niistä pois, niin kyllä tulee melko orpo-olo. Ja sitten päivän sää. Keli täällä Pöyrisjärven erämaassa valkenee kirkkaana ja tyynenä. Ilma on lämpimähkö, enää -25 astetta pakkasta. Kala syö heikosti. Joo, eiköhän lähdetä vaan hakemaan sitä autiotuvan lämpöä ja hiihetään tänään takaisin Naltijärvelle. Nyt vasta onkin keviä hiihellä. Tästä seuraa tätä omaa latua takaisin Naltijärvelle. Minulta joka talvi paljon kysellään, että mikä on paras suksi, mikä kannattaisi hommata. No, en ole mikään ammattilainen, mutta en ole täydellistä suksia vielä löytänyt. Tälle reissulle valitsin jalakaani perinteiset mehtäsukset, koska tiesin, että täällä saattaa joutua umpihankea hiihtelemään. Toki nyt tää on ja sinne jäin jummiin. Ottakapa hetki. No, yllätti, että täällä on näinkin hyvä tää hankikanta, että olisi kyllä ollut tunturisuksilla ihan näppärää mennä. Ja yleensä tykkään tunturisuksista siinä, kun se on paljon kevyempi, ketterämpi ja nopeampi kuin mehtäsuksi. Mutta sitten jos oikeasti pitäisi vain yksi suksi valita, millä menee, niin kyllä mä sanon, että se olisi ehkä semmonen noin 2,5 metriä pitkä mehtäsuksi. Koska se on semmonen kampe, että se hyvin harvoin jättää pullaa. Se ei välttämättä ole kaikkein nopein, mutta se toimii vähän joka paikassa. Jaha, sitten turpaverkkiä sulattelemaan. Vieraskirja on kuitattu ja nyt on sitten eessä hiihto kohti Kalaman kaltiota, mistä ei ole sitten enää kuin 2 kilometriä autolle. Hyvä oli kyllä nukkua nyt täällä lämpimässä tuvassa, täytyy sanoa. Pikkusen se makkualusta vuotaa vielä, mutta pienen vuodon kanssa pärjää aina. No, kerran yössä on joutunut aina vähän laittaa lisää ilmaa, mutta en valita. Pihalla on kyllä vaan se 28 astetta pakkasta, että millään ei tekisi mieli lähteä hiihtelemään, mutta ei kai se auta. Eikä se auta, kun lyöttä vartaakin ja lähtiä suihkimaan. Kyllä täällä meinaa tulla lämmin. Ajattelin, että tänään pitää laittaa 1 ohuppaita alle lisää, mutta taivas menee pilveen, lämpötila nousee ja kyllä se vaan hiihtää, se tulee
Kuumani. Paita pois, paita pois. Hikkoilu on paha, sitä pitää yrittää välttää viimeiseen asti. Joo, etelää ja lämpimämpiä kelejä kohti. Tälle reissulle mahtui kyllä yksi kylmimmistä telttaöistä, mitä on viettänyt. Sitä ei niinkö ymmärrä, miten tuommoisella yli 30 asteen pakkasella kaikki jäätyy. Semmoisetkin asiat, mitä ei tulisi mieleenkään, että menee kohomeeseen. Vaikeuttaa kaikkea toimintaa. Ja pitää kotona nyt huoltaa sitä bensakeitintäkin. Toinen vaihtoehto on ostaa sitten vähän pakkasta paremmin kestävä pumppu siihen. Se saattaisi auttaa kanssa seuraavia reissuja. Mutta kyllä se vaan mieli virkistyy, kun tänne aina pääsee. Vaikka oli alku kyllä tosi tiukka, mutta kyllä se sieltä taas alkoi elämä hymyillä. Kannatti lähteä. Näin. Siinäpä se olisi. Reissun viimeinen vastus. Lähteekö Kosla käyntiin? Lähe. Näin. Tiedättekö muuten mitä Darth Vader sanoo, kun se meni silmälääkäriin? En nähnyt lukea. Let's go.